Euroreisin toimittaa monien huipputallienkin käyttämät autoilutuotteet, kuten Sparko-ajovarusteet, Veltor-kypärät ja kuulokkeet, Viio-kynäkamerat, Ride- ja Minilight-kilpavanteet ja pian lisävalot, unohtamatta Citroen C2, R2-kilpa-autoja ja monia muita autourheiluvarusteita. Ihan hyvin, että vähän liikaa oli yritystä tuossa vaan, että tuli hirveitä liippejä ja ei oikein tullut puhtaasti ajo muutenkaan, että tuli sählättyä itse vähän liikaa tuolla pätkillä. No joo, ei se välttämättä autos kaikki, kun nyt on ajettu kumminkin Nesterälle ja McLaugralle ja paljon kilometrejä tehty nuottiin, niin on pystynyt keskittyä ajamiseen, niin ei kaikkea muuhun touhuun. No kyllä se nyt siinä jotenkin menee, että jotain häikkää on autossa, että se ei tunnu menevän metriäkäs suoraan, että vedä irtoilee koko ajan ja se tekee omituisia liikkeitä, mutta tullaan nyt se, mitä pystytään. Pari sekuntia pinomäkeen, lähdetään koittamaan. Arvaa, 2 kertaa, totta kai. 3 pitkä kennettä kukkalle, 3 vasen, ko aukee alas. Vasta. Vasen eri miinus, jouhee 4. Oikeri miinus, vasta, huomio, lyhyt vaseneri yli, pidä 3 oikee tosihdan risteys. Sieltä, mutta vittu mä sanoin Juhalle, nyt osuu. Mistä näin? No me tultiin ihan Joonaksen perässä näin. Siellä niinku nypyn siinä päällä. Ja mä 2010 varmasti päivän tyytyväisin kaveri nousee autosta tällä hetkellä. Takana tuolla kallella